Sitten nostatte molemmat oikein lautaan tästä ympyrällä. Hyvä. Oikein. Pitkät jalat eteen. Ja hyvä. No, ei mene kukaan siellä lautaan. Oikein. Hyvä. Sitten tehdään molemmat samalla tavalla kuin tehdään radit. Tässä lautaan eteen. Ihan selkeästi eteen. Ihan selkeästi eteen. Hyvä. Vielä vähän jatkaa. Vielä. Hyvä. Vielä. Oikein. Hyvä. Ja sitten rauhassa takas. Ja normaali. Siihen. Nyt jo hellitä. Noin. Mikä kun sä tunnet, että nyt ei reagoida, niin hellitä jo. Niin silloin sä katsoa, että voimat sanottaa lautaan. No jos oikein. Hyvä. Hyvä. Oikein jältä lähellä. Uudestaan eteen. Tästä laukasta mukaan. No me jalkaa jo niin hätä. No hyvä. Ja normi laukkaan. Joo. Hyvä. Tuohon. Hyvä. Ja suoraan luolalle. Joo, jos vasemmalla ja seinään kohti vähän. Oikein jalka lähellä. Anna laukata tota laukaa. Pidä jalat edessä. Sitten suoraan eteenpäin. Oikein hyvä.